Eli tässä video Euroopan matkasta 26 päivää, 17 kilometriä ja matka alkoi tuolta Vaasasta Helsinkiin, Helsingistä Tallinnaan ja Tallinnasta Saarenmaalle. Sitten Saarenmaalta Pärnuuhun, Riikaan, Liettuaan, Puolaan, Varsavaan, Krakovaan ja sieltä Slovakian Tatravuoret, Slovakiasta Unkariin, Balatonilta Slovenian Alpeille, Slovenian Alpeilta sitten Italiaan, jossa Gardajärvelle ja Stelvio Pass, ja se Stelvio Passin jälkeen sitten Sveitsiin, jossa oli Furka-passin jälkeen sitten matka lähti kohti kotia, eli Saksan kautta autobaanaa Travemundesta 31 tuntia laivalla Helsinkiin ja Helsingistä sitten takas Vaasaan. Okei, eka reissupäivä. Mä oon nyt tosta Vaasasta lähtenyt ja nyt on ihan kohta Tuusulassa. Meen tonne äidin miesystävän luo yöksi ja aamulla sitten laivalla Helsingistä Tallinnaan ja Saarenmaalle. Nyt mä teen aamupalaa ja mä lähden tästä tunnin päästä Hannulolta sinne satamaan, josta laiva lähtee. Kello on nyt 6 aamulla ja ihan semi peloissani, että mitä siellä tapahtuu. En oo koskaan ollut Viron laivalla. Yes. No nyt mä tulin sitten tosta laivalla ylitte. Ja no oli kyllä myöhästyin yhdestä reissusta, piti maksaa 2 kertaa laivalippua, mutta pääsin sitten ja sitten nyt justiin Tallinnan ruuhkassa pääsin tähän TET-reitille ja nyt alkaa sitten varsinainen TET-reitti-ajelu. Jees, on tässä kyllä nyt aika paljon tullut sekoiltua tuolla kaupungeissa, niin vihdoinkin pääsee kunnon sorateille. Mä oon nyt täällä Virossa ja mä oon ajanut Tallinnasta ehkä 100 kilsaa tettiä. Välillä poikennut pois siitä, ei jaksa. Tää TET-reitti on niin aika tämmöstä tasapaksua. Tämmöstä metsätietä ja vähän samalla niin kuin Suomessa, niin ei se niin kiinnostaa. Mutta tässä on joku tämmönen tuulimylly ilmeisesti hajonnut tyylimylly. Okei, tässä ilmeisesti kylttien perusteella, niin tää on vähän semmonen niinku Viron erämaa-alue ja tässä oli nukkumapaikkoja, mutta mä en oikein ihan jää sinne. Mä en tykkää oikein. Leirintäalueet on vähän itellä. Ja kun ei noissa oo opittu yhtään mitään. Nyt tuli paha paikka. Nyt. Hyvää päivää. Oskari tässä näin. Nyt mä oon saapunut Mävelin ristille.
eikä tää voi kameran kääntää, mutta tos näkyy. Yes. Täällä on ollut joku kylä joskus 1930, mutta venäläiset pasko sen, niin nyt on vaan rauniot jossakin tuolla kauempana. Niiden ohi jo. Ei mitään, no tuossa tuli yksi paha kohta, ajoin vähän hutia ja sitten meni jotain peltoa pitkin ja sitten siellä on ihan saatana vaikea kääntää ympäri ja sitten kun oli vaikea kääntää ympäri, niin mä kaaduin tai paikalta, niin vittu pyörä kaatui, kun oli paska kääntyä, niin ja sieltä tulee epätasasta, niin siihen se vittu kaatui. Muuten ihan hyvä, vähän alkaa väsyttää, pitäisi pitää enemmän taukoja. Kahvikin kelpaisi, mutta ei ole nyt kahvia. Toivottavasti joku kahvia löytyy jostakin. Nyt ollaan oikeastaan hiiumaan ajettu. Mä skippasin joitakin kohtia, oli niin hankalia. Semmosta syvää hiekkarantaa olisi pitänyt ajaa, ne ei onnistu. Skipattiin sitten osa ja no siinä nyt tuli parhaat palat ainakin katsottua ja nähtyä ja oli semmoisessa kuin Kalana Campingissa yötä. Ja kiva paikka, maksoi 10 ja suihku, WC, keittiö, saunakin oli. Ja kiva paikka oli. Omistaja oli vähän vihainen, mutta vitu halpa, mitä väliä. Ja joo. Toi avaimesta mennessä loppuun batteri, niin meni jäädä jumiin. Onneksi löytyi kauppaa just vahingossa. Niin sai uuden batteri siellä. Ja sitten bensakin oli vähän loppuus ja nyt on sit täällä Hiiumaan satamassa 2,5 tuntia vielä odotusta, niin pääsee Saarenmaalle. Mä nyt oon täällä Saarenmaalla ja vähän ajettu tästä etteä. Vähän helpompaa kuin se Hiiumaa. Joo. Aika myöhäksi meni toi ajaminen. Vasta 4 pääsin oikeastaan ajamaan. Mä nyt menen jo leirintäalueelle, kello on nyt 6 ja 2 tuntia tässä ajanut. Joo, huomenna sitä ajaa enemmän ja nyt on vähän lepää. Joo, kävi tämmönen. Räjähti tonne reppuun. Taakse räjähti tommonen salaatti. Mä nyt syön tuolta reppusta noin ensin. Tässä on pieni evästauko ja sieltä kaavitaan nyt sitten. Joo. Noniin. Ei kaatumisia ja 5 tuntia kun mä oon odottanut tänään lossia. No koko päivä sinne nyt melkein meni. Yes. No kävin tossa, mikähän se oli, Panga joku semmonen vuoren kliffi, mikä se on? Cliffillä, no ihan siisti paikka oli. Moi. Iski kunnon sade ja saattaa usein lammikoita. Vähän kyllä pelottaa ja pääseekö täältä pois. Joo. Ja tää menee. Paha kohta. Tähköhän miettiä.
kohta Saarenmaa ja Hiiumaat, et taputeltu osa on kyllä skipattu, mut ne on viimeiset metrit. Niin, terve. Me nyt Latvian leirintäalueella ja oliko semmonen paikka, että on ihan ränsistynyt 70-luvulta niin kuin jostakin ja ei täällä ole mitään siivousta ja omistajat on semmoisia juoppoja suurin piirtein ja niin, kiskoo vaan rahaa ja en tiedä yhden aikana, niin ajattelin koko ajan, että koska mut rästetään. Olisitko loppuisia rauhallista? Nyt ruoka on täällä aika halpaa ja oli tuossa Riikassa, niin Riika kaupunki vaikutti vähän kaoottiselta alusta, niin kuin näin keski. Tosi paljon spraymaalia joka paikassa ja näin. Ja sitten enää mennä Liettuvaan seuraavaksi sieltä. Jos nyt katsoo joku kunnon leirintäalue. Pesin motskarin. En oo nyt paljon tettiä. Tettiä on jää vähän pois, koska tää koko Latvia on yhtä tettiä, että tiet on aivan saatana. Aika haastavia kaikki kaupungit ja ajaminen tuolla, niin ei saa ne vie niin paljon energiaa ja ei pysty kyllä keskittyä mihinkään. Mä rupean nyt pakkaamaan ja sitten niin ja katsotaan nyt, jos tuolla Liettuvassa päissä vähän vähästä tettireittiä. Jos se on aivan paskas kunnossa, niin mua skippaan senkin ja meistä puoleen. Ja sekin on paskas kunnossa, skippaan senkin ja sitten Unkariin. Nyt mä oon Liettuvan puolella ja niin, Latvia taakse. Kauhea paikka oli ja ajoin ehkä 10 kilsaa taas tettiä Liettuvan puolesta. Jäi jumiin ja vittu menin sitten paskaiset päätietä vaan ja en tiedä, ei kyllä kannata, että jos olisin jatkanut sitä tietä, niin olisin varmaan edelleen jumissa siellä. Nee. Löytyi ihan kiva leiritalo, että ajoin Kaunasiin asti ja nyt on täällä keskustan leiritalolla. Tosi hyvä paikka. Pesukoneet löytyy ja suihkutereset ja kaikki. Tää on kyllä tosi kiva melu, koska aina menee tosta autoja ohi. Onneksi korot ovat pelastaa, niin ei tarvitse sitä käännöstä. Olisiko tää nyt sit maissipelto, mutta en tiedä. No, ajetaan nyt hetken matkaa tätä puolalaista tettiä ja sitten kun alkaa hikoiluttaa ja väsyttää, niin taas tolle päätielle. Tää on kyllä heti tämmöstä, että 20 saa ajaa ja meinaa koko aika lentää nurin. No niin, morjesta. Nyt on Krakovassa nyt ollut, Varsavassa nyt ollut 2 yötä hotellissa. Ja on nyt lähdössä kohti Krakovaa eteläänpäin alaspäin. Ihan hyvä hotelli. Saa ainakin vähän levättyä ja jaksaa taas reissata yksi. Joo. Liikenne on ihan kauheat, siellä saa ajaa niinku keskellä sitä kaistaa taas autojen välistä, niin kuin isoissa kaupungissa on aina ihan siistiä. Ja välillä
oikeeta ja näin. Joo, hotellimaksusta 50. 2 yötä, ei nyt oo niin paha näin hyvässä paikassa. Mutta siinä oli se semmonen juttu, että se lupas puhelimessa 100 €. Sitten mun tuli paikan päällä niin joo parkkimaksuja, että 20. Että saa pitää 2 yötä tossa. Aika ryöstö ja sitten ne, no onhan palasia ne. Yes. Joo, nyt tuolla sataa ulkona. Tältä näyttää. Tuossa on tämmönen iso megamarketti vieressä ja mäkkäri ja kaikki. Tuolta on vähän haettu viinaa. Viinaa on juotu tässä. Kalja maksaa 50 senttiä. Iso tuoppinen helvetti. Täällä hotellihuoneessa nyt saa niin, ajan kulmaa mitenkään. Mä venään toi sade loppuu ja sit mä menen. Kello on nyt 10 ja checkoutti on kohta 12, niin ei mitään hätää. Yes. Mä yritän kuvata tuosta liikenteestä vähän videoa GoProlla. Morjesta, oon nyt matkalla kohti Krakowaa, tai se lähellä on leirintäalue, menen sinne yöksi. Ja tässä on nyt satanut aika paljon enää ja on vähän kylmäkin. Kylmäkin ja vähän kamat on märät nyt. Unista tuli läpi toi vesi tosta. Kai siellä on sitten joku reikä ja bootsitkin on näköjään. Bootseissa on ollut pieni lammikko kun astuu, niin joo. Okei, nyt mä oon saapunut Slovakiaan ja oon leirintäalueella. Ajoin Tatravuorten läpi. Semmonen reitti meni siinä, oli kyllä tosi siisti. Otin GoProlla video siitä. Joo. Puola ei nyt jäänyt taakse ja joo, kiva kun pääsi pois sieltä, kauhea liikenne ja heti kun tuli Slovakia niin tuntui, että rauhoittui heti kaikki. Joo. Tää kun tänään pitäis mennä kattoo yhtä vesiputousta, Lusi jotain vesiputois ja sitten joku, oliko se joku siellä alkava linna, joku kauhulinna ja sitten Slovakian kaunein linna, niin sitäkin pitäisi mennä kattoo kuvia sit sieltä. Löytyi kiva leirintäalue, 7 € maksoi yö, tosi halpa ja helvetin hyvä. No. Olin eilen katsois vähän linnoja. Se toinen linna oli aika paha, koska pyörä piti jättää 2 kilsan päähän siitä, jos oli ylämäkeä. Piti käydä sinne linnan luo. Meillä oli motskarivaatteet päällä. Vittu mä hikoilin paljon. Joo. En tule ehkä sen arvoisen edessä. Se oli kyllä hieno. Se oli tosi korkealla huipulla. Se on tosi hienot näköalat. Se on tänään sitten tonne Unkariin Balatonille. 300 kilometriä.
Tulin tuossa lautalla yli Balatonin eteläpuolelle. Ja sit mä ajan sen läpi, oli kyllä ihan helvetisti porukkaa. Vitosti ihmisiä, en tiedä oliko ne turisteja vai oliko ne paikallisia, mutta ihan tajuton määrä väkeä siellä on. Menin nyt semmoselle kuin Sello Camping. Ja no, en nyt vaikuttanut ihan hirveen pahalta ja on siitä varmaan pari yötä, tää on niin helvetin. Tää on aika hieno paikka ja ei ajattele, että ei varmaan huomenna jakso lähteä taas ajaan ja niin. Tää on ihan hyvä, helvetin hyvä ilman ja hauskaa varmaan niin kuin hyvä leiritaloilla olla. Päivää, olen Unkarissa ja lähdin Balatonilta justiin leirintalolta, olin 2 yötä siellä ja ajan nyt Unkarin tettiä kohti Sloveniaa. Katsotaan kuinka onnistuu, loppuuko 5 kilsan jälkeen johonkin muuta kuoppaa vai kuinka. Nyt on 25 astetta lämmintä ja täällä on mahtava sää ja eilen oli 25 ja sitä edelleen oli 30, tosi kuuma. Okei, nyt ollaan aika lailla. Nyt olen aika lailla reissun puolessa välissä. Tai ylikin. Ja 2 viikkoa on tullut täyteen ja 2 viikkoa lisää. No niin, ja ehkä joku 5 kilsaa tettiä, niin tuli tämmönen kohta. Elikkä muuta paskaa. Ja en riskaa vittu jääväni jumiin mikään muuta paskaa. Eli puukäännös. Ja takaisin. Okei, löytyi tämmönen sateenraiskaama savinen tie. Alamäki, niin nyt mennään sitten alamäkeen ja katsotaan miten käy. Onneksi alamäki niin, ja painava pyörä, niin se on aika helppo. Ajatetaan. Yes. Tosta. Okei, eli seuraavaksi Slovenia. Ja mitä Sloveniasta voi sanoa, niin hieno paikka. Ja tässä alkoi lämpötilat kohoamaan sinne 30. Eli tästä eteenpäin loppureissu oli oikeastaan joka päivä 30 astetta ja tuommoista tosi hienoa säätä. Ja tästä oikeastaan alkoi sitten nämä alpit ja vuoristot ja tosi hienoa, että teki koko aika mieli vaan kuvailla. Tässä tulee kiivettyä sitten semmoista Slovenian alppia ylöspäin. Mitähän se olisi ollut 2000 metriä tai jotain. Paljon asuntoautoja ja sitten pyöräilijöitä veti ja moottoripyöräilijät tosi paljon. Siinä ei ollut mitään kaiteita, että tosta vaan voi tippua tonne alas. Tippua, niin, jos ei ole varovainen. Nämä on kyllä tosi pysäyttäviä nämä maisemat. Tässä on näitä hairpin käännöksiä, tämmöisiä tosi jyrkkiä käännöksiä. Niin niissä piti olla vähän varovainen, jos sieltä vastaan tulee joku täysin hullu. Niin voi tulla helposti kolari. Ja sitten vähän väliä oli kynttilöitä laitettu, että siinä oli vissiin tapahtunut joku kolari.
itse nyt Italiassa. Kauhea ajaminen, tuo näkyy Italian Alpit, mutta joo, tulin tosta vuorien läpi, semmoista väliitä. On kyllä siisti paikka, ei voi kyllä uskoa silmiä, että palvupoita ja 30 astetta lämmintä taas, helvetin kuuma, vittu kivaa. Ja sitten taat on vähän niinku Assassin's Creedistä, pitää kyllä kuvaa GoProlla paljon niitä läpi ja yleistä kyylistää. Ja nyt pitäisi tosiaan etsiä leirintäalueen vissiin jostakin, ajattelin, että yöpyisi jossain metikäs vaan, mutta ei vittu kyllä pysty, että pakka etsiä joku leirintäalue. Vähän liian kuumottavaa kuitenkin Uusmaa, niin ehkä sitten jossain kohtaa. Ees, oli kyllä mutkateitä, nyt ajettu 200 kilsaa. Ihan hiestä märkä ja saatana kuuma toppatakki päällä, kun on 30 astetta lämmintä, niin ei jumala. Mutta joo, no niin, moi. Okei, no niin, nyt on löytynyt leirintäalue. Eli tämmönen, tuossa menee tie vieressä. Mut siis joo, tämmönen matkaparkki. Tää on vuoren niinku solassa. Tossa on joku toinen. Tää on ilmanen ja näin, että vaikuttaa ihan kivalta. Ei pitäis olla kauheen vilkasta tai saisi olla aika rauhassa. Jep. Darrassa. Nautin just italialaisen mummon viinin tilalta haettua viiniä vielä korjaussarjana. Mä oon saapunut hotelliin ja tämmönen pikkuhuone maksaa joku 135, niin luvattiin. Katsotaan miten käy. Joo, tässä on tää 20 turistimaksu ja tossa on toi 50 toi maksu ja sit senkin 200 euroa. Joo. Mä kyllä olin ihan vitun kypsä tohon tellas nukkumun siihen, niin otin 2 yötä hotellissa. Niin saa vähän levättyäkin. Ja sitten ehkä tänään käyn jossakin pizzalla tai jossain ravintolassa syömässä. Ja huomenna taas jatkuu kohti Alppeja ja käyn siellä. Katon pari hyvää varmaan toi Stelvio Pass, mikä varmaan sen ajas. Ja sitten jonkun toisen ja sitten ainakin leirintäalueelle. Voi olla, että en tiedä ajanko Sveitsiin ja sitten. Kyllä se aika paljon nyt tullut ajalta noita teitä ja niin. En tiedä jaksaako sitä sitten enää. Onko kyllä ajaminenkin vähän uutta tässä kohtaa. Mut joo, kohta nauvaa ja sitten en mä tiedä, mä en varmaan tee vittu yhtään mitään tänään. Istun vaan täällä kämpässä. Levätä. No ehkä joku pizzapaikka voi olla kovin, voi olla aika hyvin paikkoja täällä. Tuossa on viinikellari alakerrassa. Viiniä saa alakerrasta, siellä on joku oma, niillä on joku oma business. Ja sitten tossa on parveke, niin siitä näkee vuorille suoraan ja sit siinä on kauhean määrä niitä viinipuskia, mitä ne viljelee tuossa. Että lyhyt matka sinne. Viinillo. Juu, tää kaljaa menee oikeastaan koko päivä nyt täällä Partsilla. Tuossa on hyvät maisemat. Ja joo. Hieno hotelli ja hyvä palvelu. Täällä on
Stelvio Pass, eli Stelvion sola suomeksi. Ja tää taisi olla koko reissun kohta. Ja pääsi kiipeämään. Tässä oli 48 tämmöstä jyrkkää käännöstä. Ja sitten ne tollaan hitaasti piti ajaa. Tää nyt on tästä ylöspäin 2700 metriä ja sitten nousi ylöspäin reittiä, niin korvissa poksu koko ajan. Noin maisemat tosta muuttuu koko ajan niin hienommaksi ja hienommaksi, kun katsoo tonne oikein. Ja ihan hitosti motorista. Tuokin veti kaksi päällä ohitte. En yhtään ymmärrä, miten pystyy ajaa. Sitten tästä tulee jossain kohtaa yksi hajonnut auto tien sivussa. Tässä. Joo, tässä oli jollakin oli auto hajonnut tuolla. Saa hetken odottaa hinausautoa. No niin, tässä on Stelviosolan huippu. Tää oli noita kahviloita ja kaikkea ruokapaikkoja ja tommosia pikkukioskeja. Sieltä sai makkaraa ja tähän paikallista semmoista pikaruokaa. Siinä on Alpit. Lumihuippuja. Parhaat näköalat, mitä on oikeastaan nähnyt. Aika lailla motoristin paratiisi. Sitten kun oli nähty toi Italia, niin Sveitsin puolelle.
tää oli jossain kanssa huipulla, niin siellä oli tuollaisia järviä, jotka on muodostunut ilmeisesti tosta lumesta, mikä valuu tuolta alas tuolta ylhäältä. Tääkin oli tosi korkealla, 2000 metrissä ainakin. Tää oli varmaan, tässä, no huipulla vähän ehkä 25 astetta, kun tuli alas, niin 30 hyppäsi tuo lämpötila. Sää kyllä salli. Tässä on nyt aika lailla loppuvideo on näitä, no nää on niitä vuoristosolia, tommonen tie meni tosta solan läpi aina. Tässä on erilaisia ja kaikki vähän oman näköisiä, tosi hienoja. Motoristaa tuli sen verran paljon vastaan koko ajan, että päivän päätteeksi oli toi vasen käsi kipeä. Koko aika nosti käden ja moikkas. Oli tuhansia motoristeja tuli vastaan. Ja tiet oli aivan tosi hyvässä kunnossa. Tässä on tämmöisiä pikku vuoristokyliä oli tosi paljon, niin kuin Italiassa ja tässä Sveitsissä ja Slovakiassa taisi olla paljon. Ja ensin ajetaan vuorista, sitten saavutaan tämmöiseen pieneen vuoristokylään. Tässä on tää pääkylän niinku raitti nyt sitten. Siellä on kans hotelleja ja kahviloita. No hotellit ja kahvilat, ne oli täynnä niinku aina motorista ja se oli tosi kiva, kun meni vaan tommoseen ja sitten, jaha, täällä on kavereita. Mitäs jutustellaan ja näin. Sitten tässä on tämmönen 4 hengen porukka ajaa justiin edessä, niin noitten kanssa ajettiin vähän tommoista niinku kisaa noita. Et se etumainen johti ja sitten pysykö muut perässä, en tiedä. Tosi kivaa, että pieni porukka syntyi tähän ja ajeltiin pitkän matkaan samaa matkaa. Oli paljon superautoja kanssa tai
tommosia niinku Ferrareit ja Lamborghini ja Porscheja ajoin noita reittejä. Tossa edessä ajaa nyt joku tommonen Ferrari ja sitten sen edessä on kans sitten lisää niitä superautoja. Niitä oli tosi paljon tuolla, että ihmiset tykkää ilmeisesti tulla tonne ajeleen noilla harrasteautoilla.
tässä oli aika hieno. Tuossa on niinku pato tuossa vasemmalla rakennettu. Ja sitten tuolla vähän kauempana vasemmalla. Tuossa oli lisää. Tuossa edessä oli toinen pato. Ja sitten tässä on vielä. Tuolla vasemmalla on yksi. Tuossa oli vielä kolme patoa. Nyt näkyy tuossa oikealla näkyy pato ja vasemmalla näkyy pato. Paljon nähty vaivaa tähänkin tiehen. Ja sitten on tommonen älyttömän hieno tie rakennettu tuohon. En tiedä millähän joku 2000 metriä ehkä tässä. Paljon ihmiset pysähtyvät ottamaan kuvia. Okei, mä oon nyt saapunut kotia, eilen palasin kotia, joskus 4 aikaa illalla. Ja en kyllä kauheasti kuvannut paluumatkaa, eli oliko Italias vai missä oli viimeinen video ja sitten Alpit. Ja sitten kun Alpit oli ajettu, niin menin tonne, mikä tää on, Sveitsissä 1 yö ja sitten Sveitsistä Saksaan. Ja näin. Sveitsissä oli yksi kallis ravintola, maksoi 40, siellä oli kallista kaikki. Ja sitten Saksassa oli kaljaa ja sitten hain Saksan läpi autobaanaa Travemünde Lübeckiin ja sitten sieltä hyppäsin laivaan ja laivalla 31 tuntia nukuin kannella jossain tuolissa. Ja tapasin pari kivaa ihmistä siellä kanssa. Että hyvä juttu oli, että ei ole toista hyttiä, kun sitten olisi vaan istunut siellä hytissä. Ja niin, no, rommiahan siellä piti vetää. Ja sitten 10 aamulla oli laiva Helsingissä ja Helsingistä sitten täyttä höyryä Vaasaa, että ylinopeutta ja näin ajelin. Yes.